2011 helmikuussa mä kaatuisin aika pahasti. Oli hengenlähtö lähellä, pari viikkoa teholla, kriittisessä tilassa. Puoli vuotta pyörätuolissa, yli puoli vuotta yksi kolmasosa pääkallosta irti. Nyt yksi kolmasosa pääkallosta muovia. Kaiken on opetellut uusiksi ja nyt treenaamassa maailmanmestaruuskisoihin. Mä oon yksi harvoista urheilijoista, joka on osallistunut maailmankappiin sekä vammattomien puolelta että vammaisten puolelta. Tähtäimessä on Pekingin 22 paralympialaiskisat. Sinne treenataan.